Moi kaikille! Tänään opimme juomat. Mikä tämä on? Se on tee. Tee. Mikä tämä on? Se on kahvi. Kahvi. Mikä tämä on? Se on Sprite. Sprite. Mikä tämä on? Se on kokkis. Kokkis. Mikä tämä on? Se on kokkis zero. Kokkis zero. Mikä tämä on? Se on viso. Viisu. Mikä tämä on? Se on omenamehu. Omenamehu. Mikä tämä on? Se on appelsiinimehu. Appelsiinimehu. Mikä tämä on? Se on kahvikerma. Kahvikerma. Mikä tämä on? Se on maito. Maito. Mikä tämä on? Se on batteri, energiooma. Batteri, energiooma. Kiitos.